Morjes! Tänään on 20. päivä helmikuuta ja nyt on tasa 3 viikkoa kulunut siitä lokkaleikkauksesta ja edelleen voi sanoa, että hyvin on mennyt. Viikko sitten, eli 2 viikkoa leikkauksesta, poistettiin siitä leikkaushaavasta ne hakaset ja tänään jätin tukisukat laittamatta jalkaan. En ole niitä yöllä käyttänyt, mutta päiviin sitten ollut. Ne ovat niin kuin estäneet, ettei pääse tukoksia syntymään tuonne pohkeisiin. Hyvin on mennyt. Särkylääkkeitä en ole enää tarvinnut. Vajaa viikko sitten jäti Purana Parataps-koktailin pois. Ajoittain semmoista pien tuntemusta voi tää esiintyä varsinkin silloin, kun istuu pidemmän aikaa normaalilla tuolilla, niin välillä on niin kuin pakko vähän nousta sitten ylös. Et semmoista painetta tuossa tuntuu tuossa leikkaushaava kohdalla. Hiukan se vielä turvoksissa myös on ollut. Noita jumppaliikkeitä on päivittäin tullut tehtyä, sanotaan 1-3 kertaa päivässä. Ehkä sitä kyykkyliikettä kaikista eniten, kun tuntuu, että siinä kaikista eniten tuntumaa tulee juuri etureisi pakaraosastolle. Sitten on se lähentäjäliike ja takareisiliike. Niissä nyt vähän se tuntuma on niin ja näin, ja niin tuntuisi, että ohje oli, että niitä voisi tehdä niin paljon kuin jaksaa, mutta tuntuisi, että niitä voisi tehdä maailman tappiin asti. Et jossain vaiheessa ne olen sitten aina lopettanut siihen takareisiliikkeeseen, olen tehnyt semmoisen pienen virityksen, että olen pientä vastusta laittanut vastuskuminauhaa avulla, niin edes jotain tuntumaa siihen takareiteen tulee sillä lailla. Ja tänään on tarkoitus tehdä niitä liikkeitä ja ehkä pieni kävelynäyte ja loppu kuulumiset. Sellaista. No niin. Nyt teen tätä lähentäjäliikettä. Eli pistetään pieni palikka tuohon haarojen väliin ja puristetaan sitä vasten polviin. Tää on vähän tämmöstä. Ei kauheasti tuu tuntumaan kyllä. Tai no, tulee, mutta voisi sinne vähän enemmänkin tuntuu. Näitä niin kuin sit niin kauan kuin jaksaa, mut tätä nyt tosissaan voisi jaksaa vaikka maailma tappiin asti. Näitä liikkeitä tulee tosissaan tehtyä päivittäin ja jatketaan vielä 3 viikkoa, kunnes on fysioterapia. Fysioterapeutti käynti ja hän sitten ohjaa jatkoliikkeitä. Tämä on tämmönen demo. Noni. Nyt tehdään sitä takareisiliikettä. Eli tommonen vastuskuminauhaa tässä mulla käytössä. Et vähän tulee tuntumaan sinne takareiteen. Tosissaan tätäkin jo voisi tehdä tässä jonkun tovin. Toki tässä nyt voi vähän vastusta enempi laittaa, mutta ei sitä nyt kuitenkaan vie viitti lähteä urheilemaan. Et kunhan nyt tulee semmoista pientä tuntumaa edes tuonne takareiteen. No niin, sitten tää mun suosikkiliike, eli kyykky. Ja mä oon nyt sitä tehnyt tälläin. Vähän tuo kuminauha avusteisesti, siinä pidän nyt tasapainoa, mutta ohjaat rauhallisesti alas ja vähän niin takapuolta lykätään taakse, niin aktivoituu tuo pakara lihas tai molemmat pakarat. Mutta tämmöstä, ja tässä nyt alkaa tulee jossain vaiheessa sitten semmoista pientä tuntumaa tuonne reisiin ja voi niinku
tätä liikettä näistä kolmesta on se, tätä voi tehdä niin kuin ikään kuin, että voi sanoa, että tein niin monta kuin jaksoin. Eli jossain vaiheessa vähän alkaa reidet jo hapottaa. Mutta sehän on vaan mukavaa. Noni, se oli semmoinen reeni. Noiden lisäksi on tosissaan tullut yläkroppaa edelleen vähän jumpattua lähinnä penkkiin ja sitä soutu liikettä, mistä nyt olikin jo mallinen edellisellä videolla. Ja noita nyt tosissaan ei millään tavalla mitään kipua tuu tuohon leikkauskohtaan, kun noita tekee. Ja tos kyykys tulee jo vähän semmoista pientä reenimakuukin, kun vähän tuntuu reisissä. Loppuun pieni kävelynäyte, että missä mallissa on. Jäi tuossa alkujuonnossa varmaan sanomatta, että välillä jalka sillä ei niin hyvältä tuntunut, että lähtenyt ilman keppeikin liikenteeseen ja toki se nyt sitten nopeasti huomannut, että niitä vielä tarvii. Eli se oli se raja, että niin kauan kuin ontuu, ne käytetään keppejä. Yhtä keppiä on käyttänyt kyllä välillä kotona tai viime aikoina aika useastikin, mutta ulkona sitten kahden kepin kanssa liikkeellä edelleen. Mutta nyt tää näyte, millain sujuu. Näin. Ei nyt ehkä vielä mitään maratoni lähdet vetämään, mutta pikkuhiljaa.